Читаю тексты Перти Таранты. Разноит sanat. Nuomoilen kyläs. Vähäst erehis sanois eri kieli. Meillä sanottiin lattat lat, a heillä sanottiin lattat lava. Meillä sanottiin haugot haugo, a heillä sanottiin haugot haugoine. Meillä sanottiin saraiportahit saraiportahat, a heillä sanottiin saraiportahit sarai siut. Meillä sanottiin butilkat butilk, a heillä sanottiin butilkat butiuk. Meillä sanottiin burakoit burak, a heillä sanottiin burakoit komsh. Meillä sanottiin shina, a heillä sanottiin sina. Meillä sanottiin tugat, a heillä sanottiin tugat. Meillä sanottiin siemetä peldot, a heillä sanottiin siemetä pöydot. Meillä sanottiin shild, a heillä sanottiin siud. Meillä sanottiin lep, a heillä sanottiin lop. Meillä sanottiin muard, a heillä sanottiin mord. Meillä sanottiin ladida, mitä tahto bruja. Heillä sanottiin siettä. Me kun olimme Brigan nuoret Homselken kylässä, празднуйте varoi праздник Шугзел. Праздникkaisuai oli kokotu neitsyt joka kylässä päi gosti. I pidettiin nuoriset biesoduit ehteiset myö. Kui kokotuimme ehtei brigade neitsyt, sit irvitsimme I dražetimme toinen toista, kui tekem pagis. Neitsyt kui biesodas suai pajattamai raznoi is kyläs päi heidän pajot, I sanat ei hyvin sovittu yhteen. Meidän ladui pakistui Diesen kylä, Utuk, Varhomi, Mundjärves I Lahten kylä. I kenekas pakistui meidän yhteen. Ylen vähän oli keskutsat vähis sanoissa.